Joo, tässäpä tullut tämmönen rakettiaiheinen video ja rakettitukku.fi. Sieltä minä olen kahtanut nyt raketit ja pommit, mitä minä ostan. Ja Iisalmesta löytyy sitten rakettitukun myymälöitä tai paikkoja, mistä niitä pystyy ostamaan. S-Market on yksi. Ja siinä mulla on ensimmäisenä ostoslistalla niin sikariporras. Siinä on 9 eri rakettia. 39,50. Jättitykki. 4 kappaletta 6 €. Kakkosnelonen, eli tuo on sitten tuommoinen pata, se on 35 €. Fantastic pata, 39,50. Kunkkutykki, 8 €. Ökytykki, 9 €. Ähäkuttipata, 9 €. Sitten vielä XXL Turbo Thunder. Ne on niinku Thunder Kingia, mutta vähän paranneltuja varmaan. Ja yhteensä 148,50 tullut nämä maksamaan. Ja kohta minä lähden tästä ostoksille. Joo, tässähän ne sitten on ostokset. Siinä on se sikariporras, rakettipakka, se siinä on tosiaan 9 jättirakettia. Sitten löytyy siitä jättitykkejä, 4 kappaletta. Ökytykkejä 3 kappaletta. Sitten oli niitä XXL Turbo Thundereita 3 kappaletta. Kunkkutykki piikki. Niitä on 3 kappaletta. Siinä on semmosia niinku ilmapommeja. Sitten on pataa, ähäkutti. 25 laukkausta. Sitten mennään jo isompaan kakkosneloon. 32 laukkasta. Tuo on jo hyvän kokoinen pata. Ja kakkosnelon se kun osti, niin siihen saa kaupan päälle 2 titan rakettia. Nämäkin on tämmösiä jättiraketteja. Ja sitten on vielä tämmönen fantastic pata. Montako laakkaista se tämä lukikos tässä? Kuloki tää 4 laakkosta. Lähtöä siitä. Ja semmoisellapa mennään sitten uutena vuotena ja sieltä tullaan sitten video näistä. Tää varmaan kahdella GoPro-kameralla kahdesta eri kulmasta kuvaile ja näin pois päin. Ja tosiaan Iisalmen S-Marketista rakettituku rakettipisteestä niin ostin nämä. Ja näin. Jatketaanpas näillä eteenpäin.